Lähdetään katsomaan. Terve. Terve. Mara. Morjes. Sitä minkä? Tulkaa tänne. Ai just eroista. Sori Saama. Ei oo. Jukka tulee kans kuule. Mä voin tulla tälle. Paska. Joo. Osselasta hengen pelastaa. Ovatko molemmat joukkueet valmiina? Yes, Ja paikoillanne. valmiit. Vielä ollaan tällä hetkellä aina täällä yleisössä, mutta kohta nää jokainen penkki on taas ihan täynnä. Ei ole varmaan kahta sanoa, missä on hienommat bileet tänä iltana. Ne oli just täällä äsken. Kiitos yleisö, kiitos Posse, kiitos Ismo Alakin.